Mä otan toisen. Liukulumikenkäilijä ongelmissa. Sinne. Aivan paskas. Että näin. Tämmöstä tää on. Ei näillä tee mitään. Ei nää oikein hyväs missään. Silti ihan hauska. Puitte alla vähän jäistä. Joo, aavistukset. Oiks näitä asiaa? Mehän tullaan nyt siis taas jälleen kerran tämmöstä niinku peuropolkua pitkin. Tämähän on ihan tosi paljon, mutta täällä on muutama vahva semmonen polku. Ja aina kun löytää siis kesällä, tai no talvellakin missä ei löytäisi niinku peurojen tekevä polun, niin tuossa äsken kun tultiin, sit voi laittaa tohon noin, sä voit laittaa pienen sotin siitä äskeisestä sun kompuroinnista. Niin taas oli niinku eläimet mennyt siitä vierestä. Vähän eri reittiä. Ja aina kun löytää semmosen, niin alkaa tulee semmonen fiilis, että on niinku vähän jälkeen jäänyt kuitenkin. Niinku eläimet, jotka asuu niinku metsässä, ihminen on metsästä poissa, niin kannattaa hyödyntää sitä tietoa, mikä eläimistä saa. Ja tuskin valitsee niinku vaikeinta reittiä, niin kuin me ollaan täällä tekemässä. Oi! Noniin. Mitäs sanot liukulumikengistä? Tekeekö niillä mitään? No eihän näillä nyt loppujen lopuksi tee yhtään mitään. Tai sehän on nyt ihan tuubaa. Koska tässä nyt niinku muutama vuosi, onko tää nyt meidän niinku 4. 2001 käytännössä talvella aloitettiin tää touhu. 2021. 21. Niin, 2021. No. Niin, eli 1, 2, 3, 4. Tää on 4. kausi. 4, joo. Niin me ollaan siis täällä niinku Nuuksion järviyläkön alueella, pohjoisessa, itäisessä osassa. Ja täällä on nyt seikkailtu, vois sanoa, että satoja kilsoja jo. Ja tää on aika polveilevaa tämmöstä suo, kallio, oja tyyppistä metsikköä. Ja tossa vähän niinku höpöteltiin sitä, että jos vertautuu niinku lumikenkään, että niitä ei voi vetää niinku samalle viivalle ollenkaan. Kyllähän tää niinku on suksi. Niin, jos puhutaan näistä vähän pidemmistä. Joo, puhutaan vähän tästä liukulumikengästä. Siis mikä hemmetti se on? En mä tiedä. Siis se niinku mun mielestä... Ei tää mikään kenkä. Ei tää oo kenkä, eikä tää... Okei, mennään siihen, että tää on niinku... Sanotaan nyt näin, tää on ihan huono suksi. Joo. Joo. Ja sitten tää on ihan huono niinku lumikenkä. Joo. Et ne on niinku 2 asiaa, mitkä on yhdistetty. Ja ne on oikeastaan ihan huonot niinku yksittäin molemmat. Joo. Mutta... Tässä täytyy ottaa nyt huomioon se, että missä mennään. Ja mä väitän, että tämän tyyppinen pusikko tai mäntymetsä, välillä on kallio, välillä on tosi niin kuin monta kymmentä metriä on tosi ei niin tiheitä, eli mitä se on? Rämeikköä. Niin. Ja sitten välillä on semmoista, joutuu menemään niinku metrin väleissä tai puolen metrin väleissä olevia puita, niin sitten täytyy selviytyä siitäkin läpi. Niin. Totta. Sen mä tosiaan sanoisin, että näiden vuosien niinku varrella niin tää lumi, mikä hemmetti tää on? Liukulumikenkä. Ja tää karvapohjasuksi, Niin. tämmönen lyhyt karvapohjasuksi, vaikka nää tekis vannerista tai nää tekis jostain muusta lankusta, niin nää on niinku just passelit tämmöiseen metsään, tämmöiseen niinku etelän metsään, missä on niinku tiheyttä. Eihän näitä välttämättä tunturista ei yhtään mitään. Muuten viime keväänä kun oltiin Pyhällä. Kyllä. Siitä voi laittaa klippiä. Joo, pannaan klippi. Niille ei tee kyllä yhtään mitään, siis siellä niinku aavassa. Joo. Et siitä ei ole mitään hyötyä, kun siellä pystyy isompakin sukseen kääntämään, kun siellä ei ole puita. Niin, kyllä. Et tällä suksella on idea se, että sä pystyt kääntämään sitä ja sun ei tarvitse niinku jumittua joka ikiseen puun ja kiven koloon.
Miltä se nyt tuntuu täällä luostolla? Luostolla on ihan ok, että nää lumiliukengät, niin ei nää toimi sen paremmin täällä pohjoisessa kuin Etelä-Suomessakaan. Asun Etelä-Suomessa. Sukset soi siellä paljon paremmin kuin täällä Lapin Nietoksissa, missä on tunturilla myös korkeuttakin, että kyllä mä tänne mieluummin ottaisin oikeat laskukammat ja täyskinit. Tuossa ylämäessä kuitenkin näiden kanssa on melkoinen haaste. Saa tampaa aika loivasti ylös siksakkiin. Hauskaahan tää on. Mut etelään nää sopii hyvin. Joo. No sit jos vertaillaan nyt tähän samaan syssyyn, niin tämmöisiä metsäsuksia, vertaan niitä näihin, niin kummat on mukavammat? No siis, nyt täytyy taas niinku speksata, että mikä on niinku metsäsuksi, mutta otetaan, onko se nyt tunturisuksi No vai? Tunturisuksi, ota semmonen 2-metrinen. Niin, tai siis 2-metrinen on lyhyt. No otetaan pitempi. Nehän voi olla siis 260. No hei, no pistetään ne oikein pisin mahdollinen suksi. Mikä se on? En mä tiedä, kirjoittakaa tuohon alle, että mikä se on se pisin mahdollinen suksi, mutta voi olla, no alle 3 metriä. mun siis vanhat sukset ennen kuin mä vaihdoin näihin 160, niin oli 195 vai 190 senttiä pitkä. Ja ihan liian pitkät tänne. Joo. Siis ihan niinku absoluuttisen pitkä. Niillä mä hiihdin täällä 5-6 vuotta suurin piirtein. Kunnes mä tajusin, että tämmösiä on. Tai siis en mä tajunnut, vaan sä kerroit mulle, että niin kyllä. Joo, mähän nää silloin eka ostin ihan vaan huvikseni. Niin. Että siellä omalla pihalla hiihteli. Ja no sitten, joo. Eli entäs sitten jos ihan perus lumikenkä, kun monet nyt on testannut esimerkiksi, no voi nyt testata ihan huonoja liukulumikenkiä. Esimerkiksi semmosia 100-200 euroa lankkuja, jotka oikeasti ne on vielä huonommat. Että ne ei niin kuin pidä ollenkaan missään tilanteessa. Niin sitten ne saa ehkä semmoisen käsityksen, että ei niillä tee yhtään mitään. Joo. Ja sitten, siihen mä vertaisin oikeastaan sen, että mä en ole siinä kategoriassa ihan varma, että kannattaako niinku jättää lumikengät narikkaan. Eli jos sä lähdet kävelemään metsään, etkä liuvu ollenkaan, etkä tee yhtään käännöstä, niin silloin mä sanoisin, että tämä niinku markkinoitu liukulumikenkä ei ole hyvä. Mä ottaisin kyllä silloin niinku lumikengät jalkaan ja tallustelisin metsässä. joo, näähän on hitaat. Siis jos sä mietit, että sä kävelet vaikka nyt 6 kilsaa tunnissa, se on sellainen aika perus... Aurattu tie, mutta joo. metsässä ehkä 4. No joo, 3. mutta näillä menee vielä hitaammin. Joo. Nämä on todella hitaat, 3-4 kilsaa tunnissa. Tyypillisesti meidän, jos katsoo mitä meidän retkidata näyttää, meillä on tietysti jo reppuja, meillä on kahvitaukoja ja tämmöistä niin kuin muutakin tuubaa tässä välissä, mutta meillä on semmoista 2 puolikasta. Niin onkin. Ja sitten senkin takia, jos olette näitä videoita katsellut, niin me kyllä painetaan aikamoisia tämmöisiä mäkiä ylös alas, että se on vähän enemmän sellaista, ihan semmoista niin kuin monikaan tee. Ei. Että on vähän mistähän johtuu, että monikaan ei tee? En tiedä, että tässä on niin kuin kiivetty näillä, vaikka olisi paremmin päässyt ilman näitä. Mutta se alaspäin menohan näissä on hauskaa. Et silloin tykkää siitä, että siinä on pikkasen suksiominaisuutta. Joo. Teräskantit, kenkä tai mono tai mikä nyt ikinä jalassa onkaan, pikkasen pystyy kantaa sukseen. Pehmeä lumi on A ja O. Eihän näillä mitään tee kovan lumella. Ei, se on totta. Et kova lumi, niin silloin se liksuu ja lapsuu joka suuntaan. Joo. Et vastaus siihen, että jos otsikossa lukee liukulumikengillä ei tee mitään, niin siinä on totta ja ei totta. Joo. Et vähän riippuu mihin vertaa. Et näistä ei niinku osaa hyvää niinku siitä pelkästään hiihtämiseen eikä pelkästään lumikenkäilyyn. Mutta jos joku tietää paremmat vermeet tämän tyyppiseen metsään, missä me ollaan, jos katsoo yleisesti niin kuin Nuuksion alueen kokonaisuudessaan, niin kuin, onko se nyt 50 kilsaa vai 100 kilsaa halkaisin? Ei se nyt 100 kilsaa. 50 kilsaa halkaisin, 20 kilsaa. En mä tiedä, minkä kokoinen Nuuksio on. No en mäkään. On siinä 10 kilometriä. On. Niin jos katsoo kartalta sen ja katsoo toposta niin kuin tyyliprofiilit, niin jos kertoo, että mikä sopii tänne niin kuin paremmin, niin tulkaa istuu meidän kanssa notskille ja käydään asia läpi ja otetaan kyllä testiä ihan varmasti. Kyllä. Se ei ole vielä keksitty. Joo. Mutta ei se mitään. Jatketaan tästä. Lähdetään jatkaa matkaa. Tää meni hyvin. Sieltä tuli se jää alta.
Tää oli puun alla taas. Oliko sulla vielä jotain tyhjennettävää tuohon kysymykseen, että mitä liukulumikengällä, tai meidän tapauksessa oikeastaan lyhyellä suksella, niin tekeekö sillä mitään? Ollaanko me tänään tehty sillä mitään? No hiihdetty. Olisiko tuohon meidän reittiin tänään ollut joku parempi väline, jos ajattelee sitä taaksepäin? No ei varmaan ois. Että tietenkin lumikengilläkin olisi pärjännyt varmasti. Olisi päässyt. Ois me päästy tälle paikalle myös lumikengillä. Ja ilman lumikenkiä. Olis. Pelkillä saappailla. Mutta kyllä se olisi ollut sitten polveen asti lunta koko matka. Ja kysehän nyt ei ole varsinaisesti siitä, että millä pääsee. Kysehän on siitä, että mitä haluaa tehdä. Ja kyllä suksi on niinku... Kyllä suksi on pehmeeseen lumeen niinku... Pituudesta riippumatta, niin... Suksia on aina kovilla. Ei kun siis kova. Eiku miten se menee? Vahvoilla. Niin. Niin en mä sanois kyllä, että liukulumikengät on ihan turhat. Se termi on ihan turha. Joo, siitä mä en tiedä mistä se loppujen lopuksi kuka sen on keksinyt, mutta se vähän on harhaa johtava tavallaan, kun kukaan ei alun perin sit osaa sanoa, että mikä se on. Jos mietitään, mulla on yksi englanninkielinen video, Sliding Snowshoeing. Se on niinku suora käännös. Kyllä. Ja se on edelleenkin varmaan epäselvä. Joo, suoraan käännöstä siinä ei voi, kun se on... Onkohan muuten jossain... Tässä nyt tulee tämmönen hölmöläisen kysymys, että... Onko tää niinku Suomesta kotoisin vai mistä nämä lyhyet sukset on kotoisin? No väittäisin, että nämä on varmaan Suomesta. Siitähän voi laittaa, jos löytyy kans jotain tietoa. Me voidaan itsekin kyllä kaivaa, mutta jos joltain löytyy niinku saman tien tietoa, niin voi laittaa tuohon alle. Kirjoittaa, että jos löytyy jotain faktista tietoa, että missä maassa on tommosia suksia, vai onko toi nyt yleisesti vaan tommonen suksi, mikä on, jos perinteisiin lankkuihin vertaa, niin onhan nyt leveillä suksilla nyt aina hiihdetty. Ja metsässä kuin metsässä, että eihän se nyt, tää on mikään semmonen uusi keksintö millään tavalla. Eli ei oo, siis mun mielestä ei ainakaan niinku, ei oo turha, se termi on turha. Niin, eli liukulumi kenkä sanalla ei tee mitään. Ei. Pitäähän olla joku myyntinimi. Se on totta. Joku markkinointimyyntinimi, jotenkin erottua joukosta. Mutta mikä olisi parempi nimi? Jos joku keksii, niin voi kertoa. No. Mä itse sanon vaan, että karopohjasukset. Joo. No, se on laaja käsite. Mut tästä lähtien... Tietysti mä tuun aina olemaan lumiliukukenkäilijä. Vai liukulumikenkäilijä. Liukulumikenkäilijä. Kuten myös sinäkin. Niin. Niin et sitä ei saa enää pois niinku tavallaan. Se on niinku tahriintunut se Kyllä. iho niin sanotusti. Kyllä mennään, mutta tälleen kontekstissa niin puhutaan kyllä suksista. Niin enemmän tää on hiihtämistä kuin lumikenkäilyä. Joo. Toskin on muuten jännä juttu, että jos pohtii siltä kannalta, että joku on tuolla ladulla 2 huippukunnossa olevaa perinteistä latuuraa menee vapaan hiihtolajin molemmin puolin, niin se on ihan vimpan päälle
silotettu ja siinä on hyvä pito ja hyvä liuku ja niin poispäin, niin siihen verrattuna tätä voi sanoa kävelyksi. Niin, joo. Että kyllä niin kuin ylämäet menee aika pitkälti kävelen, ettei siinä suksi liuvu. Jos se liukuu taaksepäin. Mutta eteenpäin ei ylämäessä kyllä liuvu. Mutta sitten alas tietysti mäkiä lasketaan liukuen. Näin on, eiköhän se nyt tullut selvä. Meillä ei tällä kertaa muuta. No ei muuta. Kiitos, että katsoitte tähän saakka. Me nähdään seuraavassa videossa. Joo, nähdään.